did a... Aikaisin aamu. Kyykyt laulaa tuossa puissa. Tässä on meidän risukaso. Tuossa alhaalla on se joki. Siellä on niin paljon jäätä vielä. Tää on perattu. Ja tämä osa. Aikaisemmin sä et edes nähnyt nämä kivet. Nyt siellä voi kävellä ja näet kaikki nämä hienot kivet. Ja tänne mä istutan sitten vähän rododendron kukkia ja tämmöisiä metsäkukkia sinne. Vähän ruusuja myös. Nyt nämä projektit, mitä nyt pitää tehdä. Tuossa se meidän yksi niistä kahdesta kuopista, joka on ollut vanha venemökki. Sitten ne veti joesta ylös sitten vene tänne pikkumökkiin. Ja tässä on totta kai ollut katto. Se on kiva juosta sinne alas uimaan. Tässä puut on kaatunut talvella. Nää pitää sahata. Ja tää on nyt sitten meidän tämä viikon projekti. Että saadaan tää osa myös. Tää on ollut meidän vanha aita tuli tässä. Tossa. Niin, tää oli meidän piha, mutta ei aidan sisäpuolella, niin sen takia tää ei oo koskaan perattu vielä. Tämä on kyllä perkannut parin vuoden aikana. Tuossa näkyy se vanha aita vielä. Mutta nyt se uusi aita menee kaikki tän ympäri. Ihan tuossa, missä ne koirat kävelee nyt. Niin tää pitää nyt sitten perkaa, että näkee kaikki ne hieno kevätkukat, joka tulee ylös sieltä.